kapun toisella puolella tuollainen kaajan hevonen, joka on rakennettu tänä aamuna. Toi rumpuryhmä, Rhythms of Resistance, saisi mennä ainoana tuossa ennen tota hevosta, koska se häiritsee ryhmän soittoa, jos sinne ihmiset tunkee väliin, et eikä näe tota, ohjeiden antoa. Tota, Buuki ja tota, rumpuryhmä sitten soittaa rumpuryhmän omaa sambaa. Eli tota... Käytännössä varmaan tuolta täytyy tota kautta. Joo. Tehdään voittoja! Puhutaan luonnon puolesta, ihmiset ennen voittoja lisää. Puhutaan luonnon puolesta, ihmiset ennen voittoja. Jeesus, vielä tätä. Avaa tällä tekniikan tulla menee. Jos tuntuu, että mä en huuta tarpeeksi, niin huutakaa itse siellä sitten. Yeah.
Thank you.